Princess 100. Sain Bonarin. Ja päästään katselemaan, että makseleeko tämä mitään 80 sentin patilla. Sopivasti 8 on kerroinkin. Onko tämä jonkunlainen merkki? Jospa tämä makselisi. Ja tässähän on se suurin potentiaali. Näistä kolmesta. Ei kun katselemaan. Tulloko mitään? Tulloko mitään? Tuloko sieltä riitrikkeri? No tulohan sieltä ja 40 heti. Eka spinnia. Ilmaiskierroksia lisää. Entäs siitä tuleeko riitrikkeri? Se ei taida... Ei ihan riittänyt. Come on, tiikeri. Näytä. Kertoimet olisi jo aika hyvät. 18. Tässä on ilmeisesti... Ai, kun olisi rouva antanut naisen kauniimman puoliskon tuohon äsken. Entäs tämä? Sepä riittää riitrikkeri. Sieltä. Kerro, on jo 22. Tästä nyt vähän tämmönen pitkähkö tulee, mutta tulkoon. Jospa tämä nyt jotain makselisi. Anna tämä nyt jotain jo maksanutkin. 80 sentin panos on ne. Aha, 60 sieltä. No niin. Se ei taida riittää kyllä nyt mihinkään. Vai ei? Kerroin 30. Sillä lailla. Tämä 72 euroa sieltä. No tämä nyt on kyllä jo ihan luvan perästä saa tullakin videollekin. Aika napsakka. 3 hunttia tullut. 80 sentin panoksella. Tässä on ilmeisesti 38 kerroja. Nyt niitä 5 linjaan noita rouvia. Parempia puoliskoita. 90 sieltä. Jaha. Semmosta. Semmosta 40 kerroin, 41. Älä nyt vielä hyydy. Nyt olisi nimittäin sitä kuuluisaa potentiaalia ihan monsterihittiin. Yksi pinni enää. Come on, tiikeri. 75 euroa. Mitä hittää? Viimeinen. No, enhän minä nyt valita. Enhän minä nyt valita kyllä, todellakaan. Ihan semmonen OK-bonus sanoisinko tästä Princess 100 pelistä. Korkeelle päästiin, 48 kerran. Tässä on 100, kun tässä on maksimi toi kerroin. Ja maksimivoitto on niin kuin x-määräisesti 15 000 x-panos. Eli tälläkin 80 sentin panoksella on se maksimivoitto no 15 000 kertaa 80 senttiä. Mitä se nyt on? Onko se 12 tonnia? 12 000 euroa? Vai mitä se tulee? Jotain semmoista. Juu. Semmonen. Hit.